vastustuskykyä. Batteri plussaa tankkiin, niin pysyy taudit loijolla. Joo, tämä on lus. Lus. Ja tota... lemon juzi. Onko siinä... sitruunajuzi hedelmää on makuna. Joo, onko tässä vitamiineja? On, ja siitä se plussjuurikin tulee, elikkä... Tämä ei kyllä tarkenna tämän kameran yhtään niihin teksteihin. No niin. Ja melanin varjossa, että... Elikkä... Luontaista kofeiinia on, ja sitten on C-tä ja B6-tosta ja B12 ja sinkkiäkin vielä. Sitruunajuusu. Ja. Mitä se juusu oli kai? Juusuhedelmä. En mä muista, minkä näköinen se on. Mun mielestä on semmoinen pikkuinen. Okei. Ja tota, sokeriton. Veikkauksia väristä. Mä sanoisin, että se on varmaan ihan väritöntä. Mä sanoin, että se on semmoista harmaata. Joo, avataan ja katsotaan. Se on sellaista vähän niin kuin kuplat katoaa. Onko tämä nyt niin kuin 50-50? Se on niin kuin laimeeta lonkkua. Niin, ei ihan kirkasta, mutta ei ihan sellaista ihan niin harmaata kuin mä ajattelin siitä väliltä. Tuleeko tuoksua? Tölkki on tämmöinen sportti, hardsporttimainen musta. Onko tujakkaa? On. Siinä on nyt sitä kunnon sitruunaa. Ei mitään limejä, vaan sitruunaa. Joo, lemon, mutta ei mitään, ei mitään sitruuna-aromia, vaan sitruunaa. Oikein lyö. Mulla menee suu silleen niin kuin tukkoon. Tai silleen. On sen verran... kirpeää. Tämä on sellainen naista maistuu järjestykseltä. Joo. Siis toi sitruuna ja toi kirpeys, niin se löi mulla nyt joku hetulat tuolla suussa jumiin. Tämä on vaikea arvosteltava. On, todellakin. Tavallaan tämä on hyvää ja sitten taas toisaalta vähän liian sitruunasta. Ja nyt toisella kulauksella tämä ei enää lyönyt niin pahasti. Se meni ihan hyvin alas. On tässä vähän semmoinen lonkkuivahdekin löytyy. Semmoinen jälkikarmaus siinä on, johtuen näistä kaikista makeutusaineista ja mistä liian myrkkyistä siinä, mitä siinä on. Mutta sillä sitruunalla saadaan aika hyvin se peitettyä, sanoisin. Mm-hmm. Että tämä on vähän semmoinen, repii vähän kahtia tämä makumaailma. Tavallaan se on kesäinen ja hyvä ja raikaskin, mutta sitten toisaalta se jotenkin... Vähän liian tukkonen. Tukkonen on hyvin kuvaava sana. Se, koska se on niin sour, niin se lyö tavallaan suun umpeen ja on, tulee semmoinen vähän semmoinen vastustusreaktio, ei kyky vaan reaktio. Sitten tämä on myös semmoinen, kun tämä on tämmöinen immunity battery plus, tämmöinen niin olevinaan niin tämmöinen terveys, niin tavallaan tämä on vähän semmoinen luontaisen makuinen. Tästä on yritetty saada semmoisen mahdollisimman jotenkin mehumainen ja semmoinen. Joo, ei sellainen esanssimainen. Joo, ja jälkimaku mikä on, niin se on vähän semmoinen spritemäinen jälkimaku, mikä titalakeen jää. Mä en sitä juusua tässä tunnista. En tunnista se mistään. Niin en osaa sanoa, miltä se maistuu. Ne voi olla hyvin samanoloiset niin kuin maltaan kuin mitä toi sitruuna on. Tai sokeriton, sekin vielä, siitä jää se semmoinen, jos nyt sokeria, niin se semmoinen sirppinen olo pois. Että se korostaa sitten näitä tämmöisiä jälkimakuja ja muita. Mm-hmm. Mä antaisin tälle ehkä 2,5/5. Mä annan 3,5/5. Sä tykkäsit vähän enemmän tästä. Tämä on semmoinen jännä. Joo. Ei tämä huono ollut, mutta toisaalta sä oot noista sitruunaisista ja kirpeistä erkejuomista tykännyt muutenkin. Että... Joo, mutta en mä kyllä sitruunamehusta välitä. Mutta jotenkin... Mutta lemoneedia sä vedät kyllä. Joo. Mutta se on nyt ihan eri asia, lemoneedi. Se on just tämmöistä esanssisitruunaa. Joo. Ehkä tämä tämmöisenä lähes kertakokeiluna menee. Mm-hmm. Voidaan joskus ehkä toistekin maistaa, jos haluaa vähän tämmöistä... Niin kuin herätystä aamulla. Niin, no tää on vähän semmonen, että siinä realla, että
ehkä jos ei mitään muutakaan olisi. Toisaalta toi kirpeä makukin, niin jos on yöllä vetää ja tarvitsisi vaikka ajaa autoa, niin se vähän potkii hereille myös sitten se makukin sinänsä. Sanotaanko näin, että jos tää on niin kuin, olisi niitä harvoja sokerittomia kaupassa, mitä on tarjolla, niin kyllä mä tän sit voisin napata. Enemmän jois tätä, joo. Mut et jos niin kuin on muita, mistä pidän enemmän, niin et ei tää sinne kärkeen todellakaan mene. Joo. Tämmöisiin kesätunnelmiin täältä tähän. Moi moi! Moi moi!